Se olisi sitten iltaa täältä pimeästä ja, tai päivää, sanotaan, että päivää täältä pimeästä ja onpas pimeätä, kun tuo ulkona ei tule valoa, niin ei tule aurinko eikä valoa tuolta ulkoa ja tule, vaan tulee tuommoista harmaata ja kosteita ja sateisen tynkää täältä pimeästä, vaan sitten ollaan pimeässä ja lataukset on kohta valmiita, 4 minuuttia, niin lataus on valmis, 3 minuuttia lataus on valmis ja joo. Ensimmäisenä, mitä hyvin hyvä kuuluu, ensimmäisenä näytetään tällaista. Meikäläisen uusi suihku on nyt hommattu. Se ei nyt oikein näy teille, mutta tämmönen uusi suihku on hommattu. Ja lähdetään katsoa, minkälainen suihku on hommattu. Siinä se uusi suihku on sitten. Siinä on uusi suihku sitten. On se kyllä komea toi uusi suihku, semmonen se on. Kun katselette uutta suihkua. Sillain se suihkuttaa sitten. Noin se suihkuttaa, tommonen se on sitten. Eli ton näköinen se on siinä. Joo. Semmonen se on sitten suihkutus. Jep, ja sitten kahvia. Sitten kahville. Joo, täällä ollaan lähdössä kahville täällä ja Meikänen laittelee täällä sitten tota. Laittelen täältä noita astioita koneeseen. Astioita voisi laittaa koneeseen pyöriin, noi astiat koneeseen pyöriin. Täällä on unohtunut nää. Ei kun mitä loppukin kahvit täältä, niin laitetaan sitten uikauksella lisää kahvia täällä, kun loppu kahvit, niin laitetaan tänne saludoon lisää kahvia. Niin. Astioita tonne. Pesuun laitetaan sitten astioita pesuun ja rullataan pesukone päälle ja sitten mä tein tota tommosen, tein tänne Pioska-astian mä tein tänne. Kun meikäläisellä toi kurkku, suolakurkkupurkki on tyhjennetty, niin se tyhjensin. Ja ne on kyllä isoja. Kiitos vaan lahjoittaneille. Ai mitä vonkaleita. Ne onkin noi suolakurkut. Ne oli hirveitä vonkaleita. Suolakurkut on tällaisia hirveitä vonkaleita, kun katsoo, niin oi mitä vonkaleita. Aivan hirveitä vonkaleita noi suolakurkut. Mut joo, sellaista. Kiitos vaan meidän lahjoittaneiden suolakurkuista. Ja tällaista niin. Mitäs sen tässä sen kummempaa? Ja sit on tämmöset pienemmät suolakurkut täällä. Venäläistä suolakurkkua pienemmässä muodossa. Ja sellaista. Mut joo, ei tässä nyt mitään sen ihmeempää, niin kohta nyt sitä kahvia naamariin sitten ja katellaan sitten taas, miten tästä edetään sitten eteenpäin. Niin sellaista. Mut ei joo. Nyt kahvia naamariin ja sillä mennään eteenpäin. Ei muuta kuin oikein mukavaa keskiviikon päivän jatkoa teille kaikille. Näihin kuviin ja tunnelmiin meikällä rupee kahvitteleen. Jos sä näkee.